No oli jo vähän tutumpi näky, niin New Orderissa, mutta täällä se on vähän kuullaan. Se oli ihan tapahtuhan New Orderinkin alkuvuonna 46. Ja siellä oli noita. Mistä on noillakin vakiona sailen sattu? Ei ymmärrä. Katsotaan saisinko mä vedettyä tän kohdan täysistä alttina. Todennäköisesti en, mutta... One can dream. Jotenkin hankala tähdätä mun mielestä tällaseen, mä en tiedä miksi. Mä en jotenkaan hahmota sitä. No, en mä nyt tiedä, se kestää vaan ehkä hetki, kyllä mä sen enemmän tai myöhemmin. Niin joo, kun se heiluu vähän tolle, joo. Tulee action-musiikkia. Peli. Ei ainakaan vielä hälytystä, se on positiivista. Nyt se tulee. Joku huutelee siihen malliin. Mä vaan tiedä, kuka hitto mut muka näkee ja mistä. Ei oo kyllä vielä tullut virallista hälytystä.
mitä vittua täällä tapahtuu? Sieltä se tuli. Tää taas granaattispämmi. En mä muistanutkaan, että ton granaattipistooli sai näin alussa. Tosin tää on aika lyhyt. Veli loppujen lopuksi. Mulla meni viimeksi joku vissiin 9 tuntia, suurin ainakin 9 tuntia mulla on tässä yhteensä peliaikaa. Tai oli ennen tän päivästä. Seisoo jo tämän tietojen yrkistä. Ei väkisi. Chapter 2, Dogs. Tuli vissiin 8 chapteria. Nyt tää pyörii aika hyvin, mutta ei varmaan kauaa. Sit
kun alkaa näkymään vähän jotain. Don't worry, Wesley. I've got a plan. Break into the keep. Kill every goddamn Nazi in there. Set you free. Then we get the hell out of this place and contact Kessler in the village tavern. Joo. Mut on muuten jossain vaiheessa tulos VR-pelivideota semmosesta pelistä jälleen kerran, kun Zero Caliber, joka oli saanut hiljattain uuden päivityksen, joka toi mukanaan toisen maailmansodan aikaisia aseita, joten sieltä tulee vähän pelivideota mun kaverin kanssa, missä on niin MP40 ja M1 Garandia ja Thompsonia ja Lugeria ja Papashaa, PPSH. Ja näkyy siellä yksi modernikin ase, Sig 552, josta mulla oli joskus aikoinaan myös joku Airsofti. Airsofteista, kun mä tykkään aina välillä niissä videoissa mainita, ainakin siinä. Joo, pakko se on ottaa tää, niin mikä tämä on? 1911, koska minulla on ollut siitä joskus airsofti. Pääseeks tonne uimalla? Sinne kun ei selvästikään paatilla pääse. Itse asiassa se oli mun ensimmäinen airsoft, se oli silloin SIG. Oliko se SIG? Mä pysin miettiä, että oliko se nimi oikeesti SIG. Kumminkin kompa, se 552. Mun mielestä se oli SIG 552. Skippaaks mä nyt jotain, jos mä menen tänne? Tosta heti paatti tonne, ei, en minä tiedä. Mä menen tänne. Ja sit siinä oli tullut itse asiassa Famas, mut sitä mä en oo. Mitä se oli joku? Joku vihje siinä oli, että miten tuosta pystyy ampua, mutta mä en lukenu sitä. Mä oletan, että se oli vihje, mitä sieltä pystyy ampumaan. Ah.
työntää ne haulikut perseeseen! Siinä mennäs käydä. Mä olin jo unohtanut, että tässä oli nää haulikot tän näköisiä. Nähän on pirun hienoja. Mulla on niitä nyt jo kaksi. Mikäs siinä? Se on vaan vähän nyt siitä kiinni, että koska mä ehdin editoimaan sen VR-pelailun. Koska se tulee. Ei ole vielä löytynyt mun suosikkiasetta tästä pelistä. Kyllä tänne piti tulla. Kai. Tää bursti on nopea. Se on pirun hyperbursti. Niin, no toi oli kieltänyt puukkojen hyvä puoli, että sä voit heittää niitä. Stealth-tilanne, niin siitä on silloin hyötyä. Ei niinkään ennen. Yes. Mikäs nappi toi nyt sitten on? Vitonen. Tää on mun suosikkiaset tässä pelissä.